No niin, näin. Hyvä päivä täällä Supennäs. Tämme tehdään rakettivideota. Joo, täällä mä ostin vaan raketteinen. Mä näytän millaisia mä ostin näin. Ensimmäisenä meillä on täällä tämmönen velipatruuna. Tämmönen ostettiin ekana. Sitä toiseen me otettiin sitten nämä revontulet. Nää ja hyviä myöskin. Täällä kolmantena meillä on tämmönen kuin oukkidoukki. Oukkidoukki. Neljäntenä täällä meillä on iso tunnerpata. No mistä kieltä, varmaan hyvä voi olla myöskin. Tässäkin. Niin, sitten meillä on täällä vielä tämä tulivuori. Täällä on muutama. Ja sitten seuraavana meillä on tämmönen kunkkutykki. Ja sitten meillä on täällä viimeisenä. Meillä on XSL Turbo Danneri. Tämmönen XSL Turbo Danneri. Näin siinä me kaikki oikein, joka muuta tänä vuonna. Ei mulla ole tässä muuta näin. Kiitos olette tämän rakettivideoni. Ja nähdään taas seuraavan vuonna taas uusia videoita parissa. Ja nähdään taas ensi vuonna uusia videoita parissa. Kiitos katsotte. Kiitos ja moi. Nähdään taas. Moikka. Hyvää uutta vuotta teille kaikille.